Ei voi vittu olla totta. Ei voi. Tuntuuko sinusta, ettet enää jaksa? Tää on ihan kamala päivä tää tiistai. Minäkään makuani ole ikinä ole saanut tiistaihin. Vuodesta tän tiistain voisi ottaa kokonaan pois almanakasta. Kyllä tiistaisin toisaalta voi palautua kovasta maanantai-reissistä. Ei tiistai on mitään. Katsos kuka tuolta. Kouhi. Keskitysleirin komentaja. Orangutakki. Mitähän asiaa sillä... Kas tätä perkeleen tärkeää asiaa. Täytyy kyllä sanoa, että olisi ollut ykkössiä. Tuo on todella raju. Joo. Kaveri oli aika hakaverkulla. Eiks me oteta yhden oluetta? Ota kaljaa. Onko susta lonke? Harri. Ei limpparia vaan. No mitä sulla on huomenna? Onko sulla mitään huomenna? Ei mulla huomenna ole mitään. No, 2 A-olut joo. 2 A-olutta ja talonlonkero. Ensi purasu. Pitäisikö mennä oikein pöytään niistä? Se rantala tuli siihen, se ei huomannut jäljistä. Anna mä kerron. Rantala tuli, niin se jätti sen läpi kyllä auki. Mies Kari, onko sulla huomenna paha päivä? Virtanen, onko sulla mitään huomenna? Ei, on normipäivä. Eiks mä otan joku kunnon tumut sitten? Ilman. 6 allukolaa! Ei mä en ole pitää siniä jotain. 6 allukolaa ja 2 sintonikkia. Jee! Kreippiä! Sinikreippiä 3! Jee! Sitä on ihan saman mieltä. Sairaan on tosiaan epäillä. Älä ruttaa mun tenniskassia! Hei, älä ruttaa sitä nyt, se on kallis mailla. Kepa! Kepa! Millainen päivä sulla on huomenna? Millainen päivä sulla on huomenna? Ihan normipäivä. Ei mitään. Kepa! Kepa! Tupakka. Ei pysty nyt. Mä pysty. Hän huonovointisen näköinen, oliks sä jossain näin? No ei, kävin mä ulkona. Joo just. Ja sitten sä olit kotona varmaan koko illan. Joo, no olin mä 3 tuntia siinä alakerran pubissa. Joiks sä jotain? Ne oli parikymmentä isoa. Joo just tiedän. Entäs sä olit varmaan pubissa koko ajan. Joo, ei kun mä menin suoraan yökerhoon ja tappiin asti. Teet sä teräviin koskenut sitten? No en mä. Paukkua tuli koko ajan pöytään. Joo just. Sä pääsit kotiin kuitenkin. No totta kai. Mitä mä oon nukkunut silmästäkään? Tuli suoraan töihin. Menikö rahaa? No ei itse asiassa kaikki. No niin just. Tässä noin niin, sä ajattelisit ideasta, että jos lähdettäis ottaa yhdet oluet. Nyt on kyllä niin kauhea olo, että ei kyllä. No totta kai. Mihin mennään? Perjantai.
Ai! Tadi se oli siinä. Hyvä. Ei tää niin paha. Ei tää niin paha. Lämmintä ruokaa. Prekkari on päivän paras ateria. Hän sanoo. Makkara on hyvä prekkari. Pitäis jo mennä kauppaan. On se päivä vielä huomennakin.